No niin, morjesta. Siitä onkin vierähtänyt joku kuukausi, kun viimeksi päästiin kuvaamaan videota. Siinä on ollut vähän kaikenlaista siinä välissä. Nyt on kerennyt tulla jo ensilumi maahan. Just alkoi satamaan vielä vähän kovemmin lunta, niin tosi talvinen meininki täällä. Mä ajattelin tällä kertaa, että mä näytän teille, että mitä tarppiasetelmia mä käytän. Eli YouTubehan on täynnä videoita erilaisista tarppiasennuksista ja miten niitä taitellaan ja laitellaan ja sitä sun tätä. Mä ajattelin, että mä näytän 5 tarppiasetelmaa, mitä mä käytän ja minkä alla mä oon ollut yötä. Mulla on mukana toi CD-hammoksi 3x3 metrinen tarpe, missä on muistaakseni 19 kiinnityspistettä. Eli 4 per sivu ja 3 vai 4 menee sitten sinne keskellä. Me käytetään sitä tällä kertaa. Ei muuta kuin tervetuloa taas tämmöiseen videon pariin tällä kertaa. Eli ekana katsotaan sopiva puuväli. Ei kannata mennä tekemään sitä virhettä, että ottaa liian pienen väliin ja sit se tarppi ei mahukkaan siihen väliin. Nimimerkillä kokemusta on. Niin, tässäkin nyt on varmaan 5 metriä väliä. Tuo puu tossa ja sitten tässä on sitten tää mänty, mitä käytetään. Eli lähdetään ensimmäisenä virittelemään sitä harjanarua. Kannattaa käyttää harjanaruna tämmöstä vähän paksumpaa narua. Helpottaa sitten brusikknottien kanssa tossa myöhemmin, mä sit näytän. Mutta tää on aina tää mun aloitussolmu toiseen päähän. Muistaakseni niitä nimi on Siberian Knot. Tai sitten Evans Knot. Ne molemmat on aika samantyylisiä, mutta ei sillä ei ole väliä nyt. Mä näytän. Eli tuolta vedetään ympäri. Sitten tähän pitempään päähän otetaan tämmönen asento. Tämmönen pistoolimuotoinen asento. Tästä pidemmästä päästä. Sitten tämä lyhyt pää kiepsautetaan 2 kertaa tuosta ympäri. Sitten vedetään sormilla tuolta ali ja otetaan tuo pikkupää kiinni. Ja se vedetään tuosta silmukasta sitten läpi. Sitten kiristetään. Ja se pitää siinä. Tuonne voi vielä halutessaan laittaa sitten pienemmän kepi tuosta silmukasta läpi, niin ei varmasti pääse irti. Ja tää on tosiaan näin helppo sitten avata. Ja sitten kun tän oppii tekemään, niin tän pystyy tekemään tosi nopeasti. Että on todella kätevä. Sitten kun tuo pää on kiinni, niin lähdetään vetämään tätä toista päätä tätä seuraavaa puuta kohti. Ja toisessa päässä mä käytän aina sen nimistä solmua kuin taut line hitch. Eli se tehdään näin. Vedetään täältä yli tai ympäri. Kiristetään. Pidetään se kireellä ja otetaan tää narun toinen pää täältä tähän lähettyville ja sitten lähdetään vetämään yli. Eli kerran yli ja toisen kerran yli. Näin. Sitten me tehdään tähän tämmönen silmukka, missä me vedetään se läpi sitten se loppupää. Näin. Sitten kiristetään. Näin. Ja tässä on hyvä puoli, että tätä pystyy sitten säädellä tätä koko harjanaruun kireytyä sitten tästä. Eli todella simppeli. Simppeli, mutta hyvä. Hyvä solmu. Nyt meillä on tää harjanaru tässä hyvässä kuosissa ja seuraavaksi sitten tehdään se brusikknotti. Eli tarvit 2 karabiinihakaa ja niihin teet tämmöset lenkit. Ihan perusumppari vaan vaikka. Mulla on nää niinku aina näissä kiinni ja ne on valmiina tuolla mun narutaskussa mikä mulla on. Niin, tämä pujotetaan tästä ympäri. Näin ikään. Kiristetään vähän ja vedetään uudelleen ympäri. Sitten kiristetään. Ja sitten se pitää katsoa, että ne menee siististi ne
narut tosta, että se toimii oikealla tavalla. Tää on tää Prusik siitä hyvä, että tää on saa vetämällä auki. Eli otetaan vaan tuosta ton lenkin päädystä kiinni ja vedetään. Se lähtee irti. Eli helppo laittaa kiinni ja helppo ottaa irti. Sitten otetaan tarppia. Levitetään se. Ja tässä kohdassa katsotaan, että nämä keskikiinnityskohdat tässä tarpissa menee tämän harjanarun suuntaisesti. Sitten otetaan vaan toinen pää tarpista keskeltä ja laitetaan se tuosta karabiinihaasta kiinni. Ja sama homma toiselle puolelle. Näin. Sitten kiristetään. Eli tästä tulee nyt semmonen A-freimi, A-muotoinen suoja. Eli otetaan vaan kiilat ja joka kulmasta kiinni. Eli tää on aika suojaisa, koska tää suojaa molemmilta puolilta tuulelta. Harjanaru voi laittaa valitsemalleen korkeudelle ja siten tästä saa joko jyrkemmän näistä seinistä tai sitten loivemman ja matalemman. Tässä mä oon nukkunut aika paljon ja todennut kyllä, että tätä on ihan hyvä. Mulla on semmonen maavaate, saksalainen maavaate, minkä mä asetan aina tähän ja siihen mä pistän päälle solumuovia. Sitten tuo ilmatäytteisen makuallusta. Toimii kyllä todella hyvin. Mutta sitten jos tästä haluaa vielä vähän suojaisemman, niin nämä pystyy laittamaan nämä päädyt kiinni. Eli jos me halutaan nämä päädyt kiinni, niin meidän täytyy tehdä tämmönen yksi pikku muutos tähän. Otetaan tämä irti. Ja siirretään se tähän toisiksi viimeiseen lenkkiin. Ja sitten taas kiristetään. Näin. Vaihdetaan myös nämä päätykiilojen paikat. Eli päätykiilot tulee nyt sitten näihin toisiksi vikoihin lenkkeihin. Tässä vaiheessa me tarvitaan sitten lisää näitä kiiloja, että me saadaan suljettua tämä puoli. Eli tästä otetaan tää, ei keskimmäinen, vaan sitä seuraava vasemmalta. Vedetään se kireeksi tähän ja sama homma toiselle puolelle. Eli näin. Tuolta voidaan kulmat taittaa sitten tonne sisälle. Tulee vähän tiukempi. Tähän jää tämmönen ihan pieni rako, mutta se ei mitään haittaa. Eli tässä olisi nyt sitten se toinen tarppiasennus. Pääty on suljettu. Täällä on tosi kiva nyt tää tila. Tuolta ei pääse tuuli niin paljon tänne. Tää on avoin. Tämänkin pystyisi laittamaan kiinni, mutta silloin tänne sisälle ei jää niin paljon tilaa, niin mä jätän sen näyttämättä. Tän on itse asiassa, näytetäänpä sekin vielä tässä. Eli tehdään tälle toiselle puolelle sama homma kuin tuonne toiselle puolelle, mikä äsken tehtiin. Eli vaihdetaan tältä päädystä kiila. Yksi tänne keskelle päin. Vedetään pinkeeksi. Sama toiselle puolelle.
Sitten vaihdetaan taas tämä karabiinihaan paikka. Yksi tänne päin. Sitten taas kiristetään lisää kiiloja. Taitetaan tuo kulma tonne sisälle. Siitä yksi seuraava lenkki kiinni. Ja sama toiselle puolelle. Kulma sisään. Yksi sitä seuraava lenkki. Ja kiinni. Näin alkaisi olemaan. Eli kuten kuvasta näkyy, niin nyt se on molemmilta puolelta suljettu. Vähän paremmin meni tältä toiselta puolelta nyt kiinni kuin tuolta toiselta, mutta niitäkin pystyy hienosäätämään. Sitten kun sinne sisälle haluaa mennä, niin ei muuta kuin kiila irti ja siitä sisään. Seuraavaksi mä voisin sitten näyttää taas sen laavumallin. Eli tässä laavumallissa irrotetaan vaan tää edellinen lenkki ja siirretään tänne tarpin kulmaan. Niin kuin mä oon tehnyt jo etukäteen tuolla toisella puolella. Sitten kiristetään. Ja nyt kun se on pinkeänä tuolta ylhäältä, niin voidaan ottaa kiila ja kiristää tää takaosa. Oh. Näin. Täällä on rutkasti tilaa ja tässä pystyisi yöpymään varmaan 20 tyyppiä. Tuohon kun tekisi notskin tuohon eteen. Ei tietenkään saa tehdä, mutta olisi täydellinen tähän. Näitäkin mä oon käyttänyt jonkin verran. Tää on hyvä jossain tauolla tuulensuojaksi tehdä tämmönen pikkuinen laavu. Tätä voi kyllä modata tästä sitten vielä eri tavoilla. Että mä voisin näyttää se yhden, mitä mä käytän aika useasti. Tehdään semmonen lippa tuohon päälle. Elikkä ihan ekana käydään repimässä ne kiilat irti, mitä äsken laitettiin, sillä meidän pitää vaihtaa näiden lenkkien paikkaa taas. Näin ikään. Sitten me tehdään tämmönen temppu, että otetaan tältä päädystä tää lenkki irti tältä kulmasta ja siirretään se yksi tänne keskelle päin. Näin. Ja sama toiselle puolelle. Sitten kiristää. Näin. Sitten taas kiilat tonne taakse kiinni. Näin. Sitten meillä jää tähän tää lippa, niin tähän mä oon vaan vetänyt aina sen sama solmun, mitä mä käytin tuossa alussa. Eli tämmönen pistooliasento kädellä ja naru 2 kertaa ympäri, pujotetaan ali, otetaan kiinni tuosta päästä, sormien ympärille jää lenkki. Vedetään tuo pikkupää siitä lenkistä ja näin. Näin meillä on siinä solmu. Sitten toiseen päähän vedetään kiilo. Ja tähän kiilon ympärille mä sitten aina vaan vetänyt tuon perusvetosolmu slipknotiin. Tästä näin. Sitten tää loppupää tuosta silmukasta läpi näin. Ja meille jää silmukka, missä me vedetään sitten kiilo. Ja kireeksi. Ja tämä vaan molemmille puolille.
Laitoin vielä tuosta tarpin keskikohdalta yhden narun kiinni tuosta lipasta, niin tää on nyt vähän pinkeämpi. Mä tykkään itse pitää näitä vähän matalempana, niin tää on niinku matalan profiili majoitekin sitten, että sulautuu maastoon vähän paremmin. Ei nappaa tuuli niin helposti kiinni. Tää on hyvä. Mutta nyt asennusolut. Oho. No nyt on raparperi laageri. Raparperillä maustettu. Panimo himoon nygreeni. Raparperi laageri. Kylläpä maistuu tuo raparperi. Nyt on normaalisti nuo laakerit semmoisia, että niin tyrkätään jotain ylimääräistä, niin ei ole hyvä lopputulos ainakaan mun mielestä, mutta tässä tapauksessa tuo kyllä sopii tähän hyvin. Mutta joo, nämä tarppihommat on kyllä mukavia, että mäkin vedin ekat pari vuotta ilman tarppia ja aina vaan teltta mukana, mutta sitten mä jossain vaiheessa mä löysin Keloja luonnosta Esa ja Sakke Raappanan kanavat ja kattelin niitä yhteisiä videoita, missä ne on tarppien kanssa metässä, niin ostin sitten itekin niiden johosta. Ja kyllä mä en oo katunut päivääkään, että tää tarppi kun on pelkkänä majoitteena mukana retkellä, niin siinähän tulee semmoista jännitystä mukaan omalla tavallaan. Koska se ei oo kuitenkaan yhtä suojassa kuin teltta. Ihan sama miten se asettelee, niin se on tuonut vähän lisää semmoista makeata fiilistä tähän touhuun. Mutta katsotaanpa toi vielä muutama asennus ilman tätä narua. Otetaan harjanaru pois. No niin, seuraavaksi tehdäänkin sitten teltta tästä tarpista. Ja tää aloitetaan silleen, että katsotaan, että mihin suuntaan halutaan oviaukko. Katsotaan nämä keskimmäiset kiinnitysreijät ja laitetaan ne sen suuntaisesti, mihin me halutaan se oviaukko. Ja mä haluan se oviaukko nyt tonne suuntaan. Eli me aloitetaan silleen, että me laitetaan tähän ja tähän kiilot. Eli jätetään kulma laittamatta ja yksi kulmasta molempiin suuntiin. Takapuolelle sitä meidän telttaa. Näihin kiilot. Eli tuohon kiilo. Ja sitten tähän kiilo. Vedetään tuo pinkeeksi. Noin. Me voidaan tästä taittaa jo tää kulma tänne sisälle. Ja sama homma tonne toiselle puolelle. Näin. Ja näin. Sitten tullaan tänne meidän ovipuolelle, eli vastakkaiselle puolelle, missä oltiin äsken. Otetaan tää reunimmainen lenkki ja viian se tähän sen viereiselle lenkille. Mutta me ei laitetakaan tätä kiinni, vaan me laitetaan tämä kulma tästä kiinni. Ja sama homma toiselle puolelle. Näin. Sitten laitetaan keskisalko kiinni. Ja keskisalkonahan meillä toimii tämmönen ihan perus kävelysauva. Sitten kun se salko on nostettu, niin siinä saattaa lähteä kiiloja irti niin kuin mullakin äsken, koska on niin pehmeä maa. Mutta se ei haittaa mitään, laittelee ne uudelleen sitten vaan kiinni. Salko niin pinkeäksi kuin vaan saat. Ja sen jälkeen jätetään tää keskimmäinen lenkki roikkuu tähän keskelle. Ja molemmilta puolilta otetaan keskimmäistä seuraavat lenkit ja käännetään ne tänne sivuille. Ja tästä me vedetään nyt sitten naru kiinni ja kiila tonne, millä me kiristetään tää. Ja samoja solmuja käytän siis tässä kuin mitä aikaisemminkin. Eli tämä Siberian knotti vai mikä onkaan. Ja sitten tehdään tuo vetosolmu, millä kiristetään tää kiila.
Mä teen ton vetosolmu aina valmiiksi, niin se on sitten helppo vetää toi kiila kiinni. Ja näin. Sitten vielä tästä eestä pistetään kiinni samalla lailla. Eli tästä tulee nyt vähän niinku sitten se eteen. Tuohon vetosolmu. Noin. Ja kiila kiinni. Ei huonompi. No, tää on nyt sitten tää tarppitelta, sen tyyppinen majoite, että tää on erittäin hyvä yhdelle henkilölle. Tänne mahtuu kamaat sisälle. 2 tyyppiä mahtuu kyllä, mutta ei välttämättä kamojen kanssa. Et sit joutuu laittamaan rinkat pihalle. Tää on siitä huono, että tänne jää aika paljon kondensaatiovettä, että voi olla aamulla aika märän livakkaa, ellei ole pakkaskelit, että se kondensaatiovesi jäätyy sitten tuohon pinnoille, mutta tää on muuten tosi hyvä. Tää on tuulelta suojassa, sateelta suojassa. Et varmasti kastu kuttuu tänne. Seuraavaksi sitten tehdäänkin mun lemppari viritelmä tästä. Eli nyt otetaan kiilat pois tästä eestä ja tästä sivulta. Näin ikään. Sitten kiilat pois tästä päädyistä. Näin. Ja nyt me laitetaankin kiila tästä kiinni. Eli yksi tästä kulmasta tänne ja me vedetään tää piukeeksi tähän näin. Ja samaa tonne toiselle puolelle. Näin. Nyt meillä jää tämä tästä vapaaksi. Niin me tarvitaan tähän keppi, mikä me etsitään jostain tästä läheltä nyt. Ja nyt kun meillä on valmiina tässä jotain solmu tässä näiden keskimmäisten kiinnikkeiden viimeisessä lenkissä. Annetaan sen solmu olla siinä. Otetaan keppi ja pujotetaan se tosta lenkin läpi. Tähän käy tuo toinen kävelysaavakin, mutta mulla ei nyt satu olemaan mukana sitä. Elikkä lenkki kepistä läpi. Vedetään se samalle korkeudelle kuin mitä tuo toinen kävelysauva tuossa on. Ja sitten kun meillä menee tää naru tästä, niin me kiristetään tää naru nyt ja laitetaan sinne kiilapäähän. Näin. Seuraavaksi laitetaan nämä kulmat kiinni. Näin. Tuon voi ottaa pois. Sitten viimeinen pakollinen kiila menee tonne sisäpuolelle. Käydään kattoo sen. Eli tää jää lörpöttämään tähän, jos tätä ei kiristetä. Niin jotta maksimoidaan se, että on mahdollisimman pinkeä ja suojaa tuulelta, niin vedetään tänne alle tää niin kireelle kuin saat. Ja siitä tulee tämmönen. Mun mielestä aika hyvä. Tää on ihan heittämällä meikäläisen lempparin näistä kaikista. Tässä on niin paljon tilaa. Tähän mahtuu 2 ukkelia nukkumaan molemmille puolille. Täällä pystyy istumaan, tää on niin korkea. Todella hyvä ja suojaa mukavasti kaikista muista suunnista paitsi yhdestä. Eli tää menee taas siihen kategoriaan, että tää pitää asentaa niinku siihen suuntaan mistä tuulee. Eli oviaukko poispäin siitä tuulen suunnasta.
Tätä mä oon käyttänyt varmaan eniten kaikista. Tosiaan pelkät kepit käy tai kävelykepit jos on mukana. Kameran jalastakin saa tehtyä. Mutta en ehkä rupea itse tuommoista hiilikuitu kameran jalkaa asentelemaan, ellei ole hätätapaus. Hitto on vielä viimeinen. Näytetäänpä se. Ja tämähän on helppo tämä viimeinen. Jätetään tämä keppi nyt tähän, mikä siinä on jo valmiina. Otetaan tuo kävelykeppi pois tuolta sisältä. Ja sitten rupeataan vaan säätämään tuolta takaa. Eli mitään muita muutoksia tuohon edelliseen ei tarvitse tehdä. Kun ottaa täältä kaikkialta kiilat pois. Paitsi tämä keskimmäinen. Kiristetään keskimmäinen kiila kireeksi. Tänne näin. Sitten me käännetään noin tonne sisälle. Nämä liepeet, kulmat. Näin. Sitten voi vielä kiristää näitä kulmia täältä. Näin. Meillä alkaa olemaan siinä aika hyvää laavu kasassa. Eikö tullut ihan pätevän näköinen? Tähänkin pysyisi hyvin menemään 2 tyyppiä kylelle ja 1 sitten rinkan kanssa. Mutta tämmösiä tarppihommia tällä kertaa. Mä en nyt jää yöksi tai mitään, että oli tämmönen päiväretki. Seuraava reissu onkin sitten vähän pitempi, 2 yötä on ja on kyllä innoissani, että sain 2 semmoista yhteistyötä, millä sain sitten toteutettua 2 pitkäaikaista haavetta. Niin niistä sitten ensi kerralla videota. Tulee olemaan kyllä siisti reissu. Mutta palaillaan sitten seuraavan videon merkeissä. Kiitos kun katsoit videon tänne asti ja harki hei jos haluaisit vaikka tilata kanava. Ei muuta kuin morjes.